I want to trade with you with zero iron. Vedetään tie valmiiksi. Tosta. Ei. Tosta. Noin. John hakee, mutta ilmeisesti jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin ne pystyy vähän priorisoimaan sitten niin kuin noita kaikki. Se on ilmeisesti joku sellainen, mikä siinä on. Se on ilmeisesti joku vähän tehokkaampi systeemi. Eikö se pysty? No ei se sitten pysty tosta menemään. Early spring. Donut Tommy. Taas sitten. Tuolta yksi eräilijä pois. Tää kaksi hunteria pois ja laittaa noin. Ja on neljä. Viljelijöitä tuolla. Mä toikin nyt sen paussille takaisin. Rakentele tää sitten. Mä laitan toikin paussille. Logit on loppu. Sen takia ei tapahdu mitään. Se taas toikia on kaikista. Haluaisin vain lampaita. Thank you.
No ne voi ollakin jäätävän näköisiä jo. Täytyy toivoa, jos keksis jossain vähän sitäkin saa pumpattua noit samalla lailla. Tota jengiä tuolla. Siinä saa vissiin pelata jo semisti kauan, et saa sellaisen bossen pystyyn. Taas noin kaikki. Paakomarkojumaa. Ei pysty. Me ei vaan tiedä mitä ne sitten tekee. Mutta jumalauta, että saa rakennettua tän. Kohtuuhan rotseja. Mä sit lopettaa ton palelemisen. Saikohan tossa jollakin tehtyä noita noita jollain muullakin tota villaa. Mitään muistikuvaa enää. Pitikö siinä olla nimenomaan noita lampaita? Okei, eli ensi vuonna 70 piippas pitää jo pitää huolta tosta.
se on hyvä, kun sulla on 3000 asukasta tuolla, kun mä oon jo kusas 20 kanssa, niin nostaa tuota fiilistä. Nyt näyttäisi ihan hyvälle, tonni on sellainen hyvä määrä. Tonni vois ottaa jo pommi. Saa vähän terveyttä takaisin. Tohon vaan yksi vastaus. Älä anna ripulin yllättää. Ripuli.fi. Tehdään tohon toi yksi mökki. Puhelimeni laulaa. Farmari Martti, kiitti follauksesta. Mä en tiedä miksei nyt sanonut mitään. Se olisi pitänyt ilmoitella mulle näistä asioista. Mä kurkkaan sen nyt heti. Että mikä on. I got the boom, shalak, lak, boom. Boom, shalak, lak, boom. All right now. Ja nyt tuli huuto kyseisestä asiasta. En tiedä miksei näkynyt. Jostain syystä. Kokeillaan. Vai olenko mä lyönyt ton? Lopetas nyt se saatanan vilkkuminen. Tossa pitäis olla. Joo, tosta se on. Nyt ilmestyy. Joo, kiitoksia kuitenkin followksesta. Pienen säätämisen jälkeen. Onneksi pitäisi saada joku hommi. Kuinten pois. Voi voi, nyt toi kuoli. Kuoli synnytykseen. That's not nice. Tää on tuolta. Ruokareservi on pieni.